Lapsukaiset, onko siellä kilttejä lapsukaisia? Tervetuloa takaisin tänne videotunturille ja sinä katselet ohjelmaa videojoulukalenteri ja meikäläinen on videopukki ja teille selitän tässäkin jaksossa sitten yhdestä elokuvasta. Eli videokalenterin ideana on se, että joka jaksossa, joka luukun takana on yksi yllätyselokuva. Minä kerron takakannen ja minä kerron omia mielipiteitä elokuvasta ja heti kun sinä tiedät mistä elokuvasta minä puhun, sinä painat tykkään nappia. Ja jos sinä haluat voittaa tämän kyseisen elokuvan sitten itsellesi pukin konttiin, niin videon lopuksi sitten niin pistä tuonne alas kommenttikenttään tähän YouTube-ikkunaan. Pistä sinne oma kommenttisi ja mitä olet mieltä tästä elokuvasta tai mitä tahansa jouluterveisiä. Kaikkien kommentoijien kesken sitten arvotaan tämä kyseinen elokuva ja näillä mennään. Eli aloitetaanpa sitten tästä elokuvasta. Tämä kyseinen elokuva on vuodelta 1991. Ja tässä takakannessa pieni katkelma. Köyhä nuorikainen jää loukkuun salaperäisen pariskunnan omistamaan linnoitettuun taloon ja huomaa joutuneensa keskelle painajaista. Poika pääsee nopeasti perille talon asukkaiden murhanhimoisesta luonteesta ja aloittaa taistelun sadistisia turvalaitteita vastaan. Hän tutustuu nurkissa piileskäviin pahempiteltyyn tyttöön ja saa vihdoin selville talon syövereissä lymyilevien olentojen salaisuuden. Kyllä. Eli niin kuin sanottiin, tämä elokuva on vuodelta 1991 ja tämä minä katselin, muistan tuoreltani nähneeni sitten Filminet Filmikanavalta ja muistan kyllä, että tämä oli tosi hyvä ja tykkäsin tästä tosi paljon, mutta sitten se vähän niin kuin jäi multa moneksi vuodeksi tämä kyseinen elokuva ja vasta sitten viime aikoina katselin tämä uudestaan, kun eräs katsoja sitten lahjoitti tämä elokuva mulle ja katselin sen siitä sitten, niin kyllä kuule, aika oli kullannut aika paljon muistot, eli tosiaan idea tässä filmissä on vähän niin kuin semmoinen käänteinen Home Alone, tämä poika, murtovaraspoika, musta poika, niin jää niin kuin näiden valkoisten niin kuin, sisarusten niin kuin tähän tämmöiseen niin kuin taloon jumiin, siellä on semmoiset niin kuin lukot menee päälle. Ja näitä sisaruksia sitten esittää Everett McGill ja Wendy Roby. Eli Everett McGill muistetaan ehkä parhaiten Steven Seagal-elokuvasta Kaappausraiteella. Dark Territory, niin siinä sitten näyttelee sitä toista niistä pääpahiksista. Niin kuin sanotaan, vähän niin kuin semmoinen käänteinen yksin kotona, että siellä niin kuin poika on talossa eikä pääse ulos ja sitten välttelee kaikkia ansoja, joita nämä rosvot, tai siis nämä pahikset on sitten tehnyt. Niin, ja sitten lopulta se sieltä löytää niin kuin se talon seinien välissä, kun se menee, niin siellä asuu ihmisiä ja siellä asuu semmoisia poikia. Ja lopulta se huomaa, että siellä on niin kuin alakerta täynnä, on semmoisia vähän niin kuin zombiksi muuttuneita, kaapattuja niin kuin, niin kuin naapuruston lapsia siinä. Ja siinä kohtaa niin kuin, vähän niin kuin ajattelee, että ei vitsi, että niin kuin, tämä mitenkään, niin kuin, tämä on vähän epärealistinen tämä juoni, että miten kukaan ei ole niin kuin, mukaan tajunnut, että niin kuin, tämä pariskunta harrastaa tämmöistä. Ja kukaan ei ole ikinä, niin kuin, että hei vittu, nämä on muuten tosi epäilyttävä tyyppi, että kannattaa ehkä joku seriffi lähettää tutkimaan tätä taloa, koska niin kuin, vittu, siellä tapahtuu outoja juttuja. No, ei ehkä pidä noin, niin kuin, ei nyt välttämättä pidä noin totisesti niin kuin, näitä elokuvia miettiä, mutta se täytyy sanoa, että mä en oikein tiedä, kelle tää on oikein suunniteltu tää elokuva. Siis tää sisältää muutama aika raakan kohdauksen, on niinku verisiä kohtauksia tällä ja tämähän oli leikattu silloin aikanaan, kun tää oli videolla sitten. Minä näin Filminetiltä tosiaan, se oli leikkaamaton versio. Niin semmoisia verisiä ruumiisia, pari koreista kohtauksista, että tää on aivan niinku liian synkkä ja niinku tämmönen väkivaltainen, että tää on niinku lasten elokuva. Mutta toisaalta taas tää on aivan liian tyhmä ja semmonen kevyt mielinen, siinä on tyhmiä ääniefektejä, tämä on niinku, vähän niinku semmosia niinku piirretty elokuva ääniefektejä, jotain tämmösiä, niin liian lapsellinen aikuisille ja toisaalta taas liian raju lapselta. Mä en oikein tiedä, kelle tää on suunnattu. Tää on Wes Cravenin ohjaama elokuva ja kyllä, jos nyt multa kysytään, niin Wes Craven on tehnyt Last House on the Leftin, Hills Have Eyesin, Nightmare on Elm Streetin. Siinä niinku periaatteessa Wes Cravenin oikeesti hyvät filmit. No, Deadly Friend on ihan hyvä, Scream on kans ihan hyvä, mutta niinku loput on kyllä niinku, tiedätkö, vähän semmoista niinku
joko huonoja tai keskinkertaisia elokuvia. Mun mielestä tää menee johonkin siihen niinku tää on niinku sanotaan, se keskinkertainen kyllä mun mielestä tämä elokuva sitten. Mä olisin toivonut vähän enemmän tuota Everett McKillia ja sitten tätä sen siskoa Wendy Robin. Niitä olisi ollut enemmänkin tutkistella tätä tämmöistä kummallista sadomasikoista suhdetta. Siinä se gimp-puku päällä on tämä Everett McKill, mikä on sinänsä hieno ilmestys kyllä. Ai niin, Ving Rhamesikin näyttelee tässä. Se on sitten vähän niin kuin semmoinen mentor-äijä kyllä. Joo, tässä on niin kuin ihan mielenkiintoinen idea, mutta mun mielestä niin kuin tämä on ensinnäkin liian pitkä ja muutenkin niin kuin ei ehkä kannan loppuun asti. Siis tää kestää yli 100 minuuttia. Tää olisi ollut niinku helvetin hyvä, jos se olisi ollut about 80 minuuttia. 85 minuuttia jotain semmoista. Varmasti olisi varmaan parantunut tää elokuva kyllä. Ja tässä on tämmönen niinku vähän niinku tämmönen yhteiskunnallinen sanoma sitten justi, että kuinka niinku tehkö tiettyjä väestöryhmiä sortavat sitten tietyt väestöryhmät ja heille kertyy kaikki raha ja näin. Vähän jossain määrin tulee ehkä vähän Gooniesikin 90-luvulle päivitettynä ehkä jotenkin mieleen tästä, joo. Eli minä puhun nyt tästä elokuvasta People Under the Stairs, eli kellariväkeä. Tiesitkö sinä, painotko peukkua kyllä? Eli tää on tosiaan tää Universalin DVD, mikä mulla on tässä hyppysissäni, joo. Mä annan tälle 2,5 tähteä, viiva 3 tähteä kyllä, 2,5 sovitaan näin. Mutta mä tiedän, että tällä on paljon kyllä siis niin kuin tällä elokuvalla on paljon ystäviä, että kerrohan siinä sitten, kun kommentoit, jos sinä haluat tämän, niin kommentoi ja pistä siihen, että se on mun mielestä hyvä leffa tai jne, niin tiedetään sitten vähän, kekkä tykkää ja kekkä on samaa mieltä. Mutta tässä on minun mielipiteeni ja toivottavasti sitten kuulen pian sinunkin mielipiteeni. Hei, tämä oli tämä luukku 4. 4.12. sitten herran vuonna 2022. Ja toivottavasti tulette huomenna myös katsomaan videokalenterin, koska täällä tullaan taas olemaan kyllä niin kuin sitten on jälleen kerran uuden luukun aika. Yes. Mutta hei, muista jos haluat tämän tilaa kanava, eli pitää olla myös kanava tilattuna ja kommentoi siihen. Niin mä sitten niinku kommentoin sulle takaisin sitten, jos sinä voitat. Mä arvon ne sitten sen jälkeen, kun seuraava luukku on avattu, niin kommentoihan sinne sitten rohkeasti vaan. Antaa tulla. Se oli sitten pukin asiat tältä illalta, tältä päivältä sitten, että toivottavasti nautitte, mutta nyt pukki lähtee polttamaan vähän crack-kokaiinia ja juomaan viinaa suoraan pullon suusta. Morjens, heippa!